Tämän signaalin aiheena on signaalin teho ja energia. Me tarkastellaan mielivaltaista signaalia uuteen, joka voi siis olla kompleksiluku, vaihtojännitettä esimerkiksi kuvattaisiin tyypillisesti piirianalyysissä kompleksiluvuilla. No, sen hetkellinen teho me saadaan, kun otetaan sitä itseisarvon 4 siitä signaalista. Toisaalta energia me saadaan tehosta, kun me integroidaan ajan yli. Ja jos tämä signaali on määritelty nyt sitten niin, että kaikilla t-arvoilla miinus äärettömästä äärettömään, niin myöskin tämä energia tulisi integroitua siltä aikavälin yli. No, signaalin keskimääräinen teho sitten taas me saadaan jollain aikavälillä, jos me otetaan t-pituinen aikaväli miinus t/2:sta t/2, integroidaan siitä yli, saadaan se energia, mikä sillä oli sillä välillä, jaetaan välin pituudella, niin saadaan teho. Eli sitten yksikkö oli, energian yksikkö on jouleja, ja tämä on sekuntia, niin jouleja per sekunti, eli wattia. No, otetaan sitten raja-arvo, kun t menee äärettömyyksiin, saadaan se signaalin keskimääräinen teho. Nyt voidaan sitten luokitella signaalit sen mukaan, että mikä niiden energia tai teho on. Että jos otetaan signaali uuteen, jos sillä sattuu olemaan energia, joka on äärelleen pienempi kuin ääretön ja suurempi kuin nolla, niin se on energiasignaali. Jos mulla on signaali, joka teho on pienempi kuin ääretön ja suurempi kuin nolla, niin signaali on tehosignaali. Sitten mulla voi olla sellaisia signaaleja, joilla on ääretön energia tai ääretön teho, ne ei kuulu näihin kahteen luokkaan. Ja tyypillisesti pulssimuotoiset signaalit on energiasignaaleja ja jaksolliset signaalit on tehosignaaleja. No, katsotaan nyt hiukan tarkemmin teholauseketta. Eli tarkastelen nyt jännitelähdettä UT. Ja sitten mulla on joku impedanssi Z, joka on resistanssi plus reaktanssi. Ja tää J on siis 4√-1. Kompleksinen teho. Tässä, mikä kuuluu tässä impedanssissa. ST saadaan, kun se on UTIin kompleksi konjugaatti T. Toisaalta mulla pätee, että tämä UT on Z kertaa IT. Josta seuraa se, että IT on UT per Z. Nyt valitaan tähän näin resistanssi, jonka vastus on 1 ohmi, eli toi x on 0. Ja nyt sijoitetaan tuohon lausekkeeseen, saadaan, että tämä ST-lauseke on UT, no I oli U per Z, Z on vaan vakio 1, eli U on kompleksi konjugaatti. Eli kompleksinen teho on No, toisaalta kompleksinen teho on P, eli pätöteho, se mikä kuluu tässä vastuksessa lämmöksi plus sitten loisteho, joka olisi, jos siellä olisi joku kondensaattori tai kela, niin magneetti tai sähkökenttää varastoutunut energia. No, koska tämä ST sattuu olemaan reaalinen, niin silloin tuo loisteho-osuus on nolla, eli tämä on suoraan sen hetkellinen teho. Eli kun mulla on mikä mielivaltainen jännite tässä näin, signaali, joka siis voi olla kompleksinen, niin yhden ohmin vastuksessa kuluva teho saatiin, kun otettiin tuosta signaalista itseisarvon 4. Eli saatiin nyt sitten tulkinta tälle, että miksi tuo lauseke on ton näköinen kuin se on. No, toinen on sitten, katsotaan näitä signaaleja. Mulla oli täällä energia- ja tehosignaaleja. Eli energiasignaaleja, että mulla olisi nyt tyypillisesti, jos ajatellaan tätä luokitusta, niin otan jonkun signaali UT. Se alkaa ajan hetkellä T0 ja päättyy ajan hetkellä T1. On se nyt mitä hyvänsä, niin jos se on
säilyy sen amplitudit äärellisinä, niin silloin se on aina energiasignaali. Eli mikä tahansa pulssimuotoinen signaali on energiasignaali. Samoin jos mulla on joku stabiili järjestelmä ja mä teen sille impulssivasteen, niin se impulssivastesignaalit on tyypillisesti tämän näköisiä. Ne alkaa jollain hetkellä T0, ne jatkuu äärettömyyksiin, mutta ne laskee eksponentiaalisesti. Ja täällä myöskin on äärellinen energia. Sen sijaan, jos mä laskisin tästä tehon ylitse, eli mä saan jonkun äärellinen energian, sitten sieltä otetaan tämä tehon lausaketta, eli mulla on joku äärellinen lauseke tässä, kun mä oon integroinut ton ajan yli tästä näin. Mä jaan tällä aikavälillä, kun se menee äärettömyyksiin, niin jotain äärellistä jaettuna äärettömällä, niin se menee nollaan. No, sitten taas esimerkkejä tehosignaaleista. Yksi hyvin tyypillinen tehosignaali on jaksollinen sillen signaali. Tämä on vaikka koko aalto tasasuunnattu signaali. Sillä on joku akson aika T0. Tämä on signaali sitten. XT. Siis jatkuu äärettömyyksiin toistuen samanlaisen. Ja nyt tämmöiselle signaalille, jos lasketaan keskimääräinen teho, mikä oli siis raja-arvo, kun T menee äärettömyyksiin 1 per T, XT. Niin nähdään, että jos mä lasken tehon tämmöisellä yhdellä jakson pitkällä pätkällä, sen teho olisi nyt sitten 1 per T0. No, integroidaan T0 pituisen pätkän yli. Noin. Ja sitten jos ajatellaan täällä tätä lauseketta, niin yhdellä tämmöisellä T0 pituisella pätkällä saan energiaa tämmöisen verran. Ja seuraavalla taas saman verran ja sitten taas saman verran. Eli tämä toistuu tää niin, että energiaa aina T0 pituisella pätkällä kohtaa on tämän verran. Ja itse asiassa osoittautuu, että tämä lauseke on tätä. Eli jaksolliselle signaalille saadaan keskimääräinen teho, kun integroidaan teho yhden jakson ajan yli ja jaetaan sillä jakson ajan. No toinen tämmöinen signaali, joka on tehosignaali, jo, niin olisi esimerkiksi tämmöinen askelmainen herätesignaali UT vaikkapa. Ja tälle me tarvittaisiin sitten sen tehon laskemiseen tätä lauseketta. Ja sille itse asiassa osoittautuu, että jos tämä on sen amplituudi, maksimiamplituudi 1, niin jos tästä integroi ylitse, se lähtee kohti äärettömyyksiin, se menee itse asiassa samaa tahtia kuin toi T tuolla noin, niin tämmöisellä lausekkeen saadaan, että tämän teho olisi itse asiassa puoli. No, se nyt vaan esimerkki tälleen.